Jo ferra makkar ferrana, jo lemma sann, jo le, jo ko, jo le, jo le, longo. Kolmos mehtsi svantarta. Te saata kulla ferra makkar jiennäit. Mutta jiennäide kauno tauja chilikihus. Miehle ja masta pohta ja miian rahkala. Nuko okti, ko juffali kaafestallamme. Pehtsi vuoteen rauttas. Te kulla na miipa juu tielle. Uhuu! Huijahka. Ja la huihkin jäännä puuli lakapuitta ja lakapuitta. Ja manjajasi, talei nu lahkaahte, tolaa joukkas, mästä sahtasi oinit. Mielää, just lää juokka. Peana kalmai kulla. Mutta tästä hiikan annetan imasin. Mutta ei huomaisi juffa. Ahaa, nää pehtsel on ihan muu mielestä palttia. No, tiehkällisuus muistus tälleko tjakchat ferti olikit. Tjärrokea tjai. Kuottepa ehkä. Vietsä pirkasimalle tse pahtsan tohko. Siille tse kuolohan jolohko talve orohakaa huilahkaa ja tjaksa orohat, mille sulli semmako kiddaa oroha, leikaa aitan toppili. No talmerrit juffas on aiku vietsä te pirkasimalle pahtsan tohko. Kuotte paikkai, tohko tjärro kehtsai. Nies on te lenki, kuokte herkki ja valtti vielä kolma herkki liikeherkin. Tän kohtsuti Tjonohassan. Tjonohas ledakka liikeherkki, millä ve nieko raitule, raittu manjimusas, tän lakkardekomi kohtsa, reaka he jälkeen. Tjärastit herkkiin jäikä. Ja tietysti tässä alasin taas tjuonohas level takkamais saada lenki just sieltä mihkike vuotsin herkai tai kielalla herkai. Niin sen oli tjuokka paljon lohkoa. Tjärro kehtsä jäädä niitäs laavurikki vuollei, teli kokchan luautaka vuollei pirakasi toppelikke raanut. Toppelekke liike pik tässä. Kaamase kaja feramakkar kalvu. Tässä on kaarei kielalla herkki reihki. Vuotsen reihki. Laava taapalat ja pitsä. Saapihi ja soppi. Ja niin on te vuotsaifas. Talve orhakaa kuului. Muhto leikalle juurtasan ison ollekal tjoukkapalle empo. Tohkoa lassa joka ratse. Toppelisuus laavurinkki ja tässä on aiko itchaalite. Ja niin kolle vuoja saa jo no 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 onna muhta mono jo no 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 nyolkkiri jo no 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 ja no joku ja sa ja no jo nu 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 ja vara ja nu joku ovu nyaukkole ja no no lu nu nu la la lu lu son vuo ja sa ja hurada ja jurtahalla tuon taan pirra ja te huomaa sa mohpa täällä vuotalle mannan tuohko veru päälle reakaruhtat olikis päälle tai he seepi päälle. Muutis sieltä suojaan alkkinu vilhpuu, kaappa kuului. Vauta, manne mon tien päällä ilhmannan. Tien päällä koi sahte herkki kauat nyaluvat. Manne on nuppe päällä. Herkki kuru päältä. Laave juffa aalohi parakat. Heikö kaulo päältä.
ja Herkil harjanan, ku kuruu pältä pohta, juoka tei nupalla. Vauta laave taapalatsa huu jeekollas, mohtaan haaves onkaltus jo. Kehtsäli vielä vuolekki riftis päällä muuhun isahtaan. Takka manjelta juffai midi, mii tasalle chilkehussaan. Tieppe kuruu päältä reakka, tee kaulu päältä reakka. Toppahan kullo imas ja arehtikis jiellä. Chirru jiellä. Nahui kaafattet. Herkki lähke kaunjaluva kohtan. Ja alkan ruhtat. Takkar siivus sahta lähke opa vaaralas jos herkki kaunjaluve ja ruhta kohte perhaka kole nu unna muhta rehka sahta pillohuva jos olmos kahcha rehkas eere sahta la mahuvat juffa kehtsälä tolletan vojana. Mui lahkal tälle herra mahoivai, ii lahkal unni lehtu, paissa puoriidavel. Herki riehpuule palttaskan. Talkal oino. Ja nuu, täällä ketä paikki, kos olmulle houtal kullan ehparatsa. Ja täällä puuli muurru tän kulla. Mä annan riehpunu parku. Hehti jäännä. Ja herkki kullette uuske mait. Muutuihan ei lyhtsikoi. Aika jo ruhta kohtaan. Ja vauta riehpolle pallaan nuppe päälle. Herkki. Tioske. Teille himaiskal ku vauta imana riehtis päällä. Voi surakat, että tiedäthän alkii tuopat. Tiedäthän alkii joksat. Ja Tjanohas pouti kielalla rehka herkki puhta. Ja alkii kaihkuhtan reaka vehkin. Ja kalsahtaa komihit. Tän reaka. Ja de kalsahtaa liikkuhis vuotta taas pahuvat. Mä himasin mun taakalkkaan. Alkii olekis kiehta ohtsat. Tarvihi reakas soppi. Soppili paattevuolte. Loktien soppi ja linna soppin. Imunka tiede maasta tämän takaa, iivissä ieske juuretilän tämän tahkaa, mutta se on linna soppin tsuikki johkotan. Eh paratsa kuului, millä alle pohtan oinnusi. Unna maanas, unna piktasas nälte, imahti viehkat, nyuhkutus jo tjurtinälte. Tänä hetju. Ja tälle halama manna, tälle vuihilla. Tää juffa tsuikii linna soppin tän ehparatsa kuului. Ja lahmili imas soppi keätsis vulkkideko tjouka sahtsu. Ja pissi hiilän ehparatsa. Ehparas piisani tän tjouka sahtsu tuhkai. Juffa huomasi, jos on sirratalan tjouka sahtsu manjelitta. Te eh paras paatsiltuva. Ja nies on teinä soppin ja teinä tjouka saatsuin stiuridan eh paratsa tuohko alle miha manjeliitta. Semmas on verhti eh paratsi hummat. Unna maanas. Mun kaltialaan tuusle hehti. Ja ton. Ton haali tuhtse vehki muus. Muhto. Mun isahti talvel vehkii tuu. Ton verte vuoreti tässä mun ollen tuohko pisanan paikkai. Lassa joka lusa. Musle loppe lavorinkki. Tässä mun kalkkaan ei astit. Läkenu vuorre ahti isä paltti muu herkit. Tamille imas. Eh parastahan jääkalisu. Heihti tjerrumis. Ja herkki mai lunaiduve. Jaskotetse.
eikö sä nu tjuskon? Täällä ei kusta auki huumaa tasa. Mokkole johita lohpidan tiekkari. Täällä on kalverehti tuollat. Niin on te vuojasi. Näin no se ei voisi häliske. Olle mihaa purin jollekin kalle herkkin. Tässä on chika Olli tohko. Lassa joka pohtui. Tässä on Tolli vajana. Luihti länkkäin. Kappas herkki. Ja huuma ei vastaan. Ei parantsi. Unna maanas. Ton verhti manna ton pounan ala. Tjohka ja vuoretti. Tasoci mun sahtan. Tuu vähkiit. Hiela hiekali lammai. Pisani pounan ala. Ja nu tjohkaas. Mun verhten tarpeistas. Parkku paraka houtalko seunjola aippas. Herkki tjana kuohtumi. Ja luauti lavorikki. Tän juffaa parkkai. Mutta huomasi, mun takalmanaan ei paratsa lakapuita kehätsät. Täällä ei suu soppi vielä kiedas. Ja se on sekkiän soppi. Pouna kurri. Ja mä naifas parakahtan tarpeislaisparkku. Voi päässä itsäädet. Loutti lavorikki. Valtti sisään. Kalvu mai tarpeisa itsäädet mai. Suohpui karves muorai. Laavui. Muoraihin lihkus itarpeisan juolla. Tehe färkut. Kola muora letse pahtsan tohko. Outa letsas. Son chanai herkkit. Kohtut. Tää liuski itarpeisan ohtsa kohtuma herkkiä. Kolinu unnaan muohta. Herkki kaune porrosa juhkisajas. Ja niekolle parakamendeikon herkkikon. Tässä on vilpaasta kähtsistä liekkolan. Ja paratsa ponna kuului. Ja aina. Kaljokalle. Tuolla ei tällä auhkinta muu soppi. Tiedätkö mannin? Tällä saattaa ruossan. Ja ruossas. Taskal pallet. Paltona saat. Taskal pallet. Vehko makkara. Paha uenjat. Te kojuffali puures kärkandinna parkkuines te manai lohko eh paratsa lusa. Son li eja satsas kullan. Ahte juus koassike maailmis pohtatan tillai. Ahte ferte eh paratsa kaastasi. Te le pankku ahtsiminna lohka ruoftu kuului. Ja tienhan juffa leike harjahallan, ko pulaltidas ja parkka ja orenni itsalatse visot. Tänne valtike olle kuhki saikki, ko ahtsiminna juffa ilenkal harjahallan ruoftu kuului lohkaat. Muhto taapalatse son mahti ahtsiminna lohkaat, vehko koas ja vehko manjohtilit ja vehko kuule paikkis. Eh paras liahpu, letauttahan itseas heli, juhki tsihtse jäki. Juhki tsihtse jäki, laave ja olomu toppe kullat. Mannariapu, mi parku. Muhtu ei oktakelen missä, otsjon naalakas oktavuola linna. Ko juffa. Tässä on poutitan ponnalusa. Kos on Olli lasa, tässä suoppi liifas shattan tapale suoppin. Se on koi valti suoppi kiihti. Anilan teko torovuunaltses. Jale lokai. Unnomaalas. Mun tialan tuusle hehti kolonille päässän. Kirkkoja nami. Tanin ton parkkuut. Tonille hoitson naamaa ja tonille kaastasuun. Muhtu mun tal kaastasen tuu.
ja alki lohka ahtse minna rohtu kuului. Aamen, agalais vuhti, fa muja kunni, tasko tuule riikka. Nies on lokai ahtse minna rohtu kuului, tasko tsika olli ahtse minna alkuu kähtsäi, ton kuhtele almis, ahtse minna. Unna maanas, taas on kaloinni tselkasi, tälle neitä maanas. Ja kaunnahi mankar nammaa heive tasa. Takkari ikalka addi olmunamaa. Tanin juffa lokai. Tuunamman kalka läht pitto nyalemmi. Ja talpeasat manna ruoftoluotta. Ei munkal tiedä mannen onne mehtsai kuldojuvun jaamit. Läkö tauta kottantuu. Voi läkö Suomessa heikka huhtantuu. Tää niin mun tarpeeskaan tiehtiikke mohte. Täällä on kohti. Ei tarpeeksi heidiisä tauttaiit, eräitä ja siin paltahallat. Ko juffalin ja huumaan tenokaita tjouka. Oin tää leidus jo tjouka, mille joi niitä ko mannaa. No kai unnui ja unnui. Ja mannimus jauhkai. Ja sattai hui raafalas ilmitas. Supeana kalliloppe laavus. Veha kehtsitalla maita isi tal paraka. Kos on puhuti laavui. Tässä on tivuske kaafestallai. Ja nuuko taapalas. Järäi itchalan loppi. Kolmaa killi. Ja lokai ahtse minna. Ja sun oli hui raafaletsat iää miehtä. Ii niekalan kelan ehpaletsa pirra lehe erää isoras niekuu. Iilisko tjuukkuli, sun teuskeli rahkani. Viita säppot vuolikki ja kaara ja reaka. Lenki herkkit. Alkos kelalla herkki. Ja de kiehta herkki. Ja ferti de voskan lassa joka rasta choikat laitet herkki taso chika olli tohko patcheleita. Tes on valti sapi vuotsen reikki ja soa pia vuotsai ja de kuulu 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 vuotsai kuulu ku ja ii maastalla ien tien ferana veljestäi. Ja mankalakan aasi olmuskalkala maailmis shanta hoini. Ja ne kolle vuhajasa, ja no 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 no, onna mua tamono, ja no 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 nyolkkiri, ja no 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 no. Ya no yo ku ya sha ya no yo nu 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 ya wa ra cha nu yo ko wo nya ko le cha no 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 mo nu halle ko luan tu sella te luan tu sahta oi ni fera mait ya sen oli tera van tohko siti ya yerre mo manai. No, tahkal mä näin puhdas, just niin kuin mun lehtsin juurtasen vastiti juffa. Mutta ne ehparatsa pirraa, se on ikal muihtalan. Tsehtsä pitää.